kaduja yöhön kun kävelen. Jalat maata tunne, ei olet mysteeri salaperäinen. Oliks sul kasvomaski vai näenkö oikein? Sä oot niin söpö, se on selvää jo näköjään. Pitäiskö deittailla vai jäädä tähän hymysi ja silmät? En voi vastustaa. En voi vastustaa. Sano moi, hymyilin vaan, pelkäsin kaikkoa taas. Tää hetki olikin meidän pieni pala ikuisuutta. Silmät kiinni.